Näistä näkymistä täältä maestraalista. Oltihan me maestraalista, kai me oltiin siellä. Mennään tekemään tämmöistä tehtävää kuin Son of Medici. Elikkä tuo Dinahihan kuoli pommi-iskussa. Aha, tää on taas propaganda tekemässä. Medici will rise like the phoenix. The free world cheers with you. Drink in your victory, Medicians, for today the war is over. For all of Medici, Mirabello is still out there. We have to find him and end him. Hey, why aren't you celebrating? A lot of good people died, Annika. We got word that an advanced military chopper left the CENTCOM tower before it collapsed. Where is it now? My sources say it flew into the volcano and no one has volcano. Seen it. Volcano? We can't let him escape. We're with you, Rico. Let's get him, Rico, for Dima. Meet me at the volcano. Be careful. Di Ravello won't go down easily. We're coming for you, you bastard. Bastard. Siinä voisikin vähän enemmän käyttää vielä, että tuota tunnetilaa hyvää. Voi jumala, no ei. Ei. Ja mä sanoin, että tää on kyllä sen. Oh, Rico, I've been thinking. What are you planning on doing when we're done with the revolution and we have freedom and everything? What's next? I don't know, I hadn't really thought about it. Well, it's time to start thinking, Padre. Okay, what are you going to do? I was kind of thinking of going into business, you know? Turn some of my garages into dealerships and become a salesman, eh? Really? Yeah, you want to be my partner? Eh? Frigo and etc. Dealers of fine automobiles. Our sales are revolutionary. Yeah, our prices are pure insanity. You guys have got to be kidding me. Yeah. Don't listen to her. We have got to do this. Okay, we'll see. No. Well, maybe we start small, eh? First, you come stay at my grandmother's, like when we were kids. And then we can put some time in, eh? Finish the car. Okay, pitäköhän mun ampua se? Nyt jos se on semmonen. Eli ei tarvi. Toistaiseksi ainakin. Niin just tää shield on sinne. This is it, fratre. Kick his ass. Get in there, Rico. He'll show up. Siis onks tää niinku oikeesti tulivuori? Just. Eihän siinä. Sinnekö pitäis mennä? Reach the volcano. Mä luulin, että tää on vaan nimi, mutta taitaahan tää oikeesti olla joku volcano. Aha. Hirmu latauksesta sitten oli 10 sekunnin juttu. Aha, sieltähän se tulee. Oi.
Aha, se ampuu minua. Voipihan se olla kyllä sekin totta, että en selviä hengissä. Vittu vielä, mä ei olisi tarvittanut tuota viimeistä ampua. Kuolin. Come on, kill that bastard, Rico. Aha, mä selvisin. Siellähän minä oon. Menikö ne ohi, hitto? Kukahan se tässä coward on? Yksi pati enää on tätä. Voi vittu, meni ohi ampumaan. Missä minä oon? Vitsi, pitäisikään mun mennä tuohon helikopteriin niinku kiinni vai? Eihän täällä saa mitään aikaiseksi täällä. Where are you, coward?
vittu. Ihan hölömmö tämmönen. Come on, kill that bastardo, Rico. Missä minä oon? Tää vaan pitää huoli, että osuu jokaisella noilla noilla. No eihän tuo mitään tehnyt tuokaan. Miten mä oon tähän asti päässyt sitten? Ei vittu. Liiku. Ei helvetti, tästä niinku taas tulee yhtään mitään. Pitäisköhän mun yrittää? Ei. Joo, elikkä kun se tulee tuon bavariumin siihen, niin sitten tuota... Missä se on? Missä se on?
Mitä? Ei. Ammu nyt. Ammu. Mission completed, son of Medici. Okei. Okay. Siis oikeesti, tämäkö oli tässä?
Siis oikeesti, loppuks tää tähän? No kyllähän sandbox mode unlocked. Relieve the revolution by returning any settlement to its oppressed state. Just select the re-oppress option from the settlement's map icon. Okay. Eli voi uudestaan tehdä nää, jos haluaa. Continue. Aha! The Ministry of Illumination and Stability would like to address some rumors that have been floating around about the death of our beloved general. The government's official stance is that if there is no body, there is no problem. General Di Ravello must be taking some much-deserved me time. He's gone! Viva la General! If there is a general! Okay. Mitä vähän sitten? Missä mä oon ees? Täällä tämmönen paikka. Okei. Mutta täällä on vielä paikkoja käymättä läpi, eli Rokkapla oli Pekkio. Nuo. Täällä on ihan järjettömästi niinku vielä käymättä läpi näitä. Mut näin niinku loppuyhteenvetona tästä pelistä, niin ihan ok peli. Jaksoin pelata kuitenkin loppuun asti, tai eihän tää nyt vielä loppu oo periaatteessa, mutta. Siis onhan tää helvetin yhteensä toistavaa koko ajan. Ja sitten missiota on ihan päin perästä, ei nyt ihan hirveetä. Mitään järkeä niissä on. Mut jakso kuitenkin pelata, että kyllä mä jossain vaiheessa mietin, että jaksanko pelata enää, mutta sitten kuitenkin sitä jaksoja tässä ollaan. Kyllä mä ainakin yritän pelata noita alueita, mitä ei ole vapautettu vielä. Niin yritän saada ne vapautettua ja tehdä nuo challenget ja mitä niitä on. Mutta ehkä näin niinku vaikea sanoa tästä niinku sillä tavalla. Tää on muuten se tuoli sitä alusta, kun tää lataa sitä peliä. Eli vaikea sanoa noin niinku ehkä joku 2.5/5. Kun ei tämä nyt sillä tavalla kuitenkaan innostunut, mutta kuitenkin innosti. Jännä peli kuitenkin. Ei huono, ei hyvä. Mutta toisaalta ei kyllä kadutakaan ostaminen yhtään. Että kyllä tämä, ainakin yritän tosissaan pelata näitä vapauttamattomia paikkoja läpi. Mennään nyt vaikka tuon. Eli 2.5/5. Minkä takia tää näin hiljaa menee? Okei. 2.5/5. Ja mullahan tässä niinku ei siis niinku itse pelissä ollut sillästi ihan kauheasti ongelmia, että mitä nyt tuossa on lukenut vähän, niin aika monellakin ollut jotakin ongelmia koko ajan, paitsi että olihan mulla tietysti tää, että ei tää internetti olevinnaan toimi tässä, ja sehän toimi välillä. Ja sit se yhtäkkiä taas lopetti toimimisen. Ja sitten
muutaman kerran tää grafiikka glitsas ihan täysin, että jossakin Sadiravelon kaupungissakin, niin eihän mä päässyt edes niinku poliisiasemalle ensimmäisellä kerralla, kun mä yritin mennä, kun ei ollut ovia eikä mitään aukoa tai tämmöstä, että ne kaikki näkyy läpi. Ja siinä yhdessä tukiasemassa tykkiauto, niin näkyy läpi ja ampu tyhjän päällä. Ja sitten kyllähän se piirtää aina vähän välillä niin noita maisemia, niin onkohan tässä mitään renkaa? Ei. Piirtää maisemia, niin niitä ne näkyy. Mitä ei oikeasti varmaan pitäisi tapahtua. Uskoisin ainakin näin. Mutta jatketaan tästä eteenpäin. Ja pettymys, siis oli tää loppu. Siis mä en voi ymmärtää, miten huonosti voi lopettaa peli. Siis tohan oli niin hölmö kuin olla ja voi. Ei se ole mitään järkeä. Ja ne missiot, niin oikeesti, niin missiot oli niin helppoja kuin olla ja voi. Mä en edes muista, millä levelillä mä tätä pelasin, mutta jännä, että jaksoi kuitenkin pelata tätä. Nätti pelihän tää on, jos tää toimii. Niin kuin tossakin näkyy tuo aurinko, niin siistihän tää on. Ei voi sitä valittaa. Mutta katellaan seuraavia koetuksia. Ehkä mä jossain vaiheessa saatan ostaa peräti jopa DLC:n tää Season Passi. Kunhan se hinta tulee alaspäin jonkun verran, niin ja pientä alkoa kuitenkin tästä sitten, kun on päässyt läpi tämän, niin sitten joskus vähän myöhemmin pelaa sitä. Eli Just Cause 3, noin 2,5 arvosanaksi, 2,5 kautta 5. Ei hyvä, ei huono. Kiitoksia, kun kattelit tähän asti. Toivottavasti tulee lisää videoita ja toivottavasti jaksat katsoa niitä videoita, jos tulee tehtyä siis. Kiitoksia tästä ja se on moro.